Pyydän vielä kaikkia nousemaan, niin ylös rukoillaan vielä, että jälleen kerran tämä sanoma saa puhutella meitä ja niin kuin nämä muutkin sanomat, mitä täällä on ollut, niin myöskin tämä voisi koskettaa, antaa uusia ideoita, mutta ei vaan tietoa, vaan jotain sellaisia avaimia, joita me voidaan elää elämässämme todeksi. Herra, kiitos siitä, että edelleen liikut meidän keskellämme ja isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, että me saamme olla kuin Jaakob oli Beettelissä. Okei, Jeesuksen nimessä taivaat saa avautua täällä. Anna meidän nähdä ne portaat oikein sinne valtaistuimille. Anna meidän Herra kokea, että sinun tulesi virtaa. Niin kuin Danielin kirjassa kerrotaan, että tuli virta lähtee Jumalasta. Anna sen tuleen tulla. Kiitos Herra, että tulet ja kohtaat meitä. Parantaen, vapauttaen, innoittaen, tuoden elämää meille, ihan uutta elämää. Herra, kiitos siitä, että joka ikinen, jos joku tulee, on tullut tänne masentuneena, ahdistuneena, hän saa kokea vapautta Jeesuksen nimessä tänään. Kiitos Herra, että totuus tekee vapaaksi. Anna valosi loistaa niin, että me näemme ne asiat, jotka sitoo meitä johonkin. Joihinkin tunteisiin, sitoi sellaisiin tunteisiin, jotka ahdistaa meitä. Anna Herra lisää valoa, niin että me voimme kokea suurta vapautta, kun me lähdemme iloa sinusta ja voimme nauttia kaikesta siitä, mikä on myöskin meidän ympärillämme puhtaalla sydämellä ja puhtain silmin katsellen asioita sinun näkökulmastasi. Herra, tee meistä astioita täynnä armoa. Anna meidän kokea, mitä on se, että sinä teet ihmisestä armollisen ihmisen. Kiitos Herra siitä, että tänä iltana sä vaikutat jotakin aivan uutta. Yllätä meidät Herra. Yllätä sellainenkin henkilö, joka ajattelee, että en minä ole Jumalalta mitään saanut pitkään aikaan. Yllätä Herra. Kiitos Herra siitä, että murrat meidän vastustuksemme. Auta meitä riisuutumaan pois kaikki sellaiset inhimilliset, lialliset panssarit, jotka estää meitä avautumasta sinulle ja ottamasta vastaan sitä siunausta, mitä sinä haluat antaa. Jeesuksen nimessä, aamen. En tiedä, näkyykö toi kuva sinne taakse, mutta se, että kun tämä ajatus siitä, kuinka Jumala haluaa murtaa meitä, jotta se sisäinen siunaus, jonka hän on meille antanut, pääsisi vapaasti virtaamaan meidän elämässämme ja meidän elämästämme esiin. Ja tämä ajatus siitä, että tänä päivänä, niin kuin Teija toi tuossa jo äsken esiin, tänä päivänä näyttää siltä, kun me elämme tietoyhteiskunnassa, monet uskovatkin on langennut ajattelemaan sillä tavalla, että se on se tieto, joka ratkaisee. Se on se oikea oppimus, joka on se ratkaiseva tekijä tässä uskon elämässä. Valitettavasti se ei ole. Amen. Vaan Jumalan päämäärä tässä elämässä on tehdä meistä laupeuden astioita. Halleluja. Se on se päämäärä, mihin hän pyrkii koko ajan. Että meistä tulisi armollisia, että meistä tulisi ulkonaisesti niin murtuneita, että se sisäinen elämä pääsisi murtautumaan esiin. Ja se pääsisi virtaamaan meistä esiin lakkaamatta koko ajan. Ja silloin me olemme siunaukseksi muille ihmisille. Eli sen tähden tuli tämä ajatus astia täynnä armoa, mutta ei vaan täynnä, vaan että se virtaa lakkaamatta meistä esiin. Ja sen takia tuli tämä ajatus, ihmiset heittää rikkinäiset astiat pois, mutta Jumala ei koskaan valtuuta astia, jota ei ole ensin rikottu. Jumala voi käyttää kyllä yksittäisissä tilanteissa ihmistä, joka on omavoimainen, ihmistä, joka on itse riittoisa, mutta se, että Jumala valtuuttaisi ja käyttäisi jatkuvasti sellaista ihmistä, se ei toimi. Vaan hän käyttää sellaisia rikkinäisiä ihmisiä, jotka on ulkonaisesti rikkinäisiä, mutta sisäisesti täysin ei. Koska sisältä lähtee se elämä. Se virtaa sisältä, mutta se täytyy virrata rikkinäisyyden lävitse, koska jos ihminen on kova ja hänellä on kova ulkonainen panssari, niin se estää sen läpivirtauksen. Ja tämän tähden, jos me mennään tänne psalmien kirjaan, niin täällä on esimerkki siitä psalmissa 31, kuinka Jumala
aivan samalla lailla myöskin meitä murtaa. Tämä on otsikoitu Herran turva-ahdistuksessa. Ja tämäkin henkilö, eli Daavid, on joutunut kokemaan monia asioita. Hänet voideltiin nuorena miehenä erityisellä pyhällä voiteluöljyllä. Ja Jumalan henki alkoi käyttämään häntä hyvin voimakkaasti. Hän kirjoittaa, kaikkien ahdistajieni tähden minä olen pilkaksi tullut. Ylenpalttiseksi pilkaksi naapureilleni, veljetykseksi tuttavilleni, jotka minut kadulla näkevät, pakenevat minua. Minä olen unohtunut ihmisten mielestä niin kuin kuollut. Minä olen kuin rikottu astia. Ja tässä tulee juuri tämä ajatus siitä, että tämä aikakausi pyrkii tuomaan näitä ehjiä astioita. Kun katsoo jotakin tämmöisiä isoja staroja, elokuvanäyttelijöitä, näkee heidän niin kuin tietyllä tavalla onnettoman tilansa siinä mielessä, että he pyrkii kaikin keinoin, kaikin kirurgisin keinoin pysymään nuorekkaina. Se on monille valtava onnettomuus vanheneminen. Mutta ajatelkaa sitä, että me uskovina tiedämme, että meidän sisällämme on ikuinen kolmekymppinen. Se on mahtavaa. Ikuinen kolmekymppinen, se on aina. Siellä ei ole taaraikä ryppyä. Ja sen takia tämä on niin mahtava asia, että me ei tarvitse mihinkään ulkonaiseen ankkuroida elämäämme, vaan meillä on tämä toivon ankkuri, joka on kiinnitetty kaikkein pyhimpään, ja me saamme elää ikuista elämää jo nyt. Ja se ikuinen elämä lähtee virtaamaan meistä ulospäin, oikeastaan sitä enemmän, mitä enemmän meitä rikotaan omavoimaisuudesta ja kaikesta siitä, millä me yritämme itse pönkittää omaa elämäämme. Jumala ensin riisuu pois julkisynnit, sitten hän puuttuu salasynteihin, ajatusmaailmaan, sitten hän alkaa parantamaan meidän tunnelukot ja purkaa mielenlinnakkeet, ja viimeisenä hän riisuu omavoimaisuuden pois. Kaikki ne, koska meillä on monenlaisia kykyjä, meillä on monenlaisia taitoja, mutta Jumala ei tarvi niitä, eikä hän voi käyttää niitä ennen kuin ihmiset on tullut riittävän heikko, että hänen armonsa pääsee kannattamaan ihmistä, ja niin, että ihmiset tulee myöskin niin riippuvainen Jumalasta, että hänen huomionsa on koko ajan kiinnittynyt Jumalaan, eikä omaan itsensä. Ja tämän tähden tämä rikkinäinen astia kuvaa hirveän hyvin sitä, mihin Jumala pyrkii meidän elämässämme. Jos me ajatellaan Jeesusta, Jeesushan ei ollut rikkinäinen astia. Hänet rikottiin ristillä ja ennen sitä, mutta hän ei ollut rikkinäinen astia. Hän oli ehyt astia. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme ja me katselimme hänen kirkkautensa, sen kaltaista kirkkautta, kun ainoalla pojalla on isältä ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Eli Jeesuksessa tuli esiin tasapainoisesti armo ja totuus. Joku on sanonut näin ja mä oon pohtinut tätä, että ihminen, joka on täynnä armoa ilman totuutta, niin siinä on helposti myöskin tulee irstaudukaan. Taas ihminen, joka on täynnä totuutta ilman armoa, joku on sanonut, että totuus ilman armoa on julmuutta. Eli armo ja totuus, ne vaatii tasapainon aina. Ne täytyy olla tasapaino. Niin kuin kyykkysellä on kaksi siipeä, niin siinä on armo ja totuuden tasapaino. Tai lääpä soutaan yhdellä airolla, ei siitäkään oikein mitään tule. Pyörit vaan paikallasi. Hänen täyteydestä me kaikki olemme saaneet ja armoa armon päälle. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta. Armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta. Laki tuli Mooseksen kautta ja myöskin Mooseksen lain aikakautena oli armo olemassa, mutta koska Israelin kansasta kaikki eivät olleet uudesti syntyneitä, niin se oli käskyjen ja kieltojen laki. Siinä oli moraalilaki, mutta siellä oli myöskin rituaalilait ja se oli annettu nimenomaan Israelin kansalle, mutta nyt armo ja totuus on tullut meille Jeesuksen Kristuksen kautta. Jeesus näytti omassa elämässään, mitä on armo ja totuuden tasapaino. Ja mulle tuli mieleen tämä Johanneksen evankeliumin luku 8. Te muistatte tämän kertomuksen, kun
Jeesuksen eteen tuodaan nainen. Täällä varhain aamulla Jeesus saapui pyhäkköön ja kaikki kansa tuli hänen luoksensa ja hän istuutui ja opetti heitä. Silloin kirjanoppineet ja fariseukset toivat hänen luokseen aviorikoksesta kiinni otetun naisen, asettivat hänet keskelle. Ja sanoivat Jeesukselle, opettaja, tämä nainen on tavattu itse teosta aviorikosta tekemästä. Ja Mooses on laissa antanut meille käskyn, että tuommoiset on kivitettävä. Mitä sinä sanot? Mutta sen he sanoivat kiusaten häntä, päästäkseen häntä syyttämään. Silloin Jeesus kumartui alas ja kirjoitti sormellaan maahan. Oletko pysähtynyt miettimään, mitä Jeesus kirjoitti maahan? Tiedättekö, että Raamatussa on myöskin selitys meille, että mitä Jeesus kirjoitti maahan. Se löytyy ihan suoraan täältä Jeremian kirjasta 17.13, mitä Jeesus kirjoitti maahan. Israelin toivo, sinä Herra, kaikki, jotka sinut hylkäävät, joutuvat häpeään, jotka minusta luopuvat, ne kirjoitetaan tomuun. Sillä he ovat hylänneet elävän veden lähteen, Herra. Jeesus kirjoitti näiden kirjanoppineiden ja fariseusten nimet tomuun sillä hetkellä, koska he olivat hylänneet armon. He olivat hylänneet armon ja myöskin Jumala hylkäsi heidät. Ja nyt tämä tilanne, kun he yhä edelleen kysyivät häneltä, ojensi hän itsensä ja sanoi heille, joka teistä on synnitön, se heittäköön häntä ensimmäisenä kivellä. Ja taas hän kumartui alas ja kirjoitti maahan. Kun he tämän kuulivat ja heidän omatuntonsa todisti heidät syyllisiksi, menivät he pois toinen toisensa perästä, vanhimmista alkaen viimeiseen asti, ja siihen jäi ainoastaan Jeesus sekä nainen, joka seisoi hänen edessään. He lähtivät pois, koska he eivät tuoneet sitä miestä. Jo se todisti heidät, että he ovat vääriä tuomareita siinä tilanteessa. Heidän oli pakko lähteä pois. Eli he olivat vihan astioita, täynnä vihaa. Tänä lain tuomaa vihaa, ja sen tähden tässä Jeesuksen voitelun läsnäolossa heidän oma tuntonsa sen verran elpyi, että he todisti heidät syylliseksi. Ja kun Jeesus ojensi itsensä eikä nähnyt ketään muuta kuin naisen, sanoi hän hänelle, nainen, missä ne ovat sinun syyttäjäsi, eikä kukaan ole sinua tuominnut. Hän vastasi, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse, mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Eli Jeesuksen ei tarvinnut tätä naista uudelle ollenkaan. Hänen voitelunsa virtasi ja valaisi tämän naisen oman tunnon ihan täydellisesti siinä tilanteessa. Ja nainen teki parannusta ja Jeesus näki, että nainen on tehnyt parannuksen, hänellä on oikea asenne, niin siihen tulee vain armo sen jälkeen. Armo vaan tulee oikein sellaiselle ihmiselle, jolla on murtunut mieli ja oikea asenne. Mutta nämä lakihenkiset ihmiset tässä, he eivät osoittaneet mitään armoa. Olivat täysin armottomia, koska olivat vihan astioita. Ja sen tähden heidän nimensä kirjoitettiin tomuun. Ja te tiedätte, että kun nimi kirjoitetaan tomuun, ei tarvita kuin tuuli siihen, se nimi katoaa. Eli se nimi ei ole pysyvä. Taas meidän nimemme on kirjoitettu elämän kirjaan. Halleluja. Ja se on pysyvä. Amen. Eikö se ole hieno juttu? Joo. Ja sen tähden, jos ajattelemme näitä fariseuksia ja saddukeuksia, he olivat syntisiä astioita täynnä vihaa. Ja tämä on niin kuin se vaara tänä aikana, kun me edetään tällaista tietoyhteiskunnan aikaa ja juuri tuossa Vadin kanssa keskusteltiin tästä tekoälystä, joka on niin kuin tulossa hyvin voimakkaasti nyt esiin. Ja tätä yhteiskuntaa aletaan ohjaamaan ja myöskin netissä olevaa tietoa aletaan ohjaamaan sillä tavalla, että kohta sä et voi millään tietää, että mikä on totta ja mikä on valhetta. Sä et voi enää kohta tietää. Se totuus alkaa katoamaan ja siellähän sanotaankin Jesaja 59 jossakin jakeessa, että niin oli totuus kadonnut. Ja joka pahasta luopui, se ryöstettiin paljaaksi. Ja silloin Herra pukeutuu koko sota-asuun. Ja mä väitän, että me eletään tätä hetkeä juuri nyt. Ja totuus löytyy edelleen, se on edelleen olemassa. Se on olemassa tämän kirjan kansien väliin kätkettynä ja pyhäjänkin haluaa edelleen paljastaa meitä. Ja mä suren ihmisiä, jotka kaivautuu nettiin
ja sieltä ammentaa tietoa enemmän ja enemmän, sieltä et totuutta löydä. Kyllä Jumalan henki edelleen paljastaa totuuden, ja se kannattaa, ystävät, keskittyä Jumalan sanaan. Kannattaa kaivautua siihen yhä syvemmin ja syvemmin. Täällä roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa näin. Eikö saven valajalla ole valta tehdä samasta savensa seoksesta toinen astia jaloa, toinen halpaa käyttöä varten? Entä jos Jumala, vaikka hän tahtoo näyttää vihansa ja tehdä voimansa tiettäväksi, on suurella pitkämielisyydellä kärsinyt vihan astioita, jotka olivat valmiit häviöön, ja tehnyt sen saattaakseen kirkkautensa runsauden ilmi laupeuden astioissa, jotka hän on edeltä valmistanut kirkkauteen? No, te tiedätte, että Saan Kalvin teki tästä oman oppinsa, ja tämä kalvinismi on muuten leviämässä Suomessa valitettavasti. Ja mä toivon, että ei kukaan teistä kompastu ja uppoudu tähän näin. Kerran pelastettu, aina pelastettu, harha oppii. Siihen ei kannata mennä. Jumala tietää edeltä kaikki ihmiset, mutta me emme tiedä. Me joudumme valvomaan tilanne koko ajan. Ja uskova voi menettää pelastuksen, jos hän kääntää selkänsä Jeesukselle. Niin, ei me voida mennä sanoa, että nyt kun mä olen uppoutunut tähän ja mä olen kalvinisti ja nyt mä tunnen sen opin, niin mä oon nyt varmasti pelastettu. Ja nyt mä voin sitten haukkua kaikkia muita ja elää kuin pellossa. Ei sillä ole mitään väliä enää. Eli tällaiseen ei voi lähteä. Eli Jumala nimenomaan, sanotaan toistepäin, todellinen elävä usko näkyy siitä, että sinusta on tullut laupeuden astia, armollinen astia. Sellainen, joka vihaa syntiä, mutta näkee ihmisen sen synnin takaa, oppinut katsomaan pintaa syvemmälle, näkee ihmisen sydämen, onko siellä murtuneisuutta, onko siellä halua tehdä parannusta, lankeileeko ihminen vaan heikkouttaan, vai onko hän kapinallinen ja taistelee Jumalaa vastaan ja on haluton nöyrtymään ja murtumaan. Tästä on kysymys. Ja sen takia Jumala haluaa tehdä meistä herkkiä niin, että me näemme sen ihmisen, joka on murtuneella sydämellä, ja tällaisia ihmisiä Jumala aina haluaa auttaa. Ja sen takia tässä sanotaan näin ja tuo esiin, että Jumala on käyttänyt, hän on kärsinyt vihanastioita, jotka olivat valmiit häviöön, koska Jumala edellä tietää kaikki, ja hän on tehnyt sen saattaakseen kirkkautensa runsauden ilmi laupeuden astioissa. Eli Jumala käyttää vihan astioita saattaakseen oman kirkkautensa ilmi ja esiin meidän elämässämme. Eli vihan astioita hän käyttää murtaakseen meitä niin, että elämä tulee meissä esiin ja näkyviin. Olette varmaan kaikki saaneet kokea tätä elämässäni, että kyllä niitä laabaneita löytyy. Jaakob oli ovella mies, mutta Laaban oli vielä ovelampi. Ja niin tulee meidän elämäänkin sellaisia henkilöitä, jotka on juuri meille oikeita. Jumala tietää meidän luonteen. Jumala tietää meidän luonteen vahvuudet ja heikkoudet. Niin hän tietää myöskin, minkälaisen ihmisen hän ohjaa meidän elämäämme, jotta hän saa murrettua meitä. Eiks vaan? Joo. Ja tämä on tärkeää, koska laupeuden astiat, niin kuin olen kirjoittanut tuohon, ovat edeltä tunnettuja, he suostuvat murtumaan. Jumala on edeltä nähnyt ne, jotka suostuu murtumaan hänen edessään, niin että se sisäinen armo pääsee murtautumaan esiin. Ja hän tietää edeltä, että vihan astiat ei suostu murtumaan. Ja tämä on se ongelma, vihan astian ongelma, että luonnollinen ihminen tai uskonnollinen ihminen, joka on edeltä nähty, että se on vihan astia, joka on edeltä nähty, että se on valmis häviöön, se johtuu siitä, että se ei nöyry eikä murru. Ja joku voi sanoa, että kyllä, voi tiettyyn asti, joo, mutta ei murru loppuun asti. Koska Raamattu sanoo nimenomaan, että meidän tulee suostua kuolemaan omalla elämällä, meitä Kristuksen elämä pääsee tulemaan meistä esiin. Astia, mä halusin ottaa tuossa vielä tarkennukseksi, astias keuos viittaa ihmisen kehoon. Ja sen takia ensimmäinen Pietarin kirje 3.7, täällä luen tämän vielä, koska tämä on ihan tärkeä kohta. Samoin te miehet,
Eläkää taidollisesti kukin vaimonne kanssa niin kuin heikomman astian kanssa ja osoittakaa heille kunnioitusta, koska he ovat elämän armon perillisiä niin kuin tekin, etteivät teidän rukouksenne estyisi. Tämä on muuten aika hieno juttu, mä oon miettinyt aina sitä, että aviopuoliso ja tässä annetaan miehelle suurempi vastuu, eli millä, kun nainen on heikompi astia, niin millä mies täyttää tämän astian? Eli millä mies täyttää tämä astia, että mieskin voi, voisiko sanoa, että tällä tavalla sylkeä tai puhua paljon pahoja sanoja, jotka saa aikaan sitten, että nainen herkempänä täyttyy näillä pahoilla sanoilla. Joku on sanonut tällä tavalla näin, että yhden pahan sanan jälkeen on sanottava 40 hyvää sanaa, että rakkauspankki tulee tässä. Alleluja. Ajattele. Eli siis pahoilla sanoilla on suuri merkitys. Eli sen tähden tämä astia on niin kuin mielenkiintoinen ajatus sen tähden, että se viittaa nimenomaan siihen, että kun on ystäviä tai on aviopuolisot, niin on tärkeää se, että millä tavalla me kohtelemme toisiamme, koska siitä tulee juuri niin, että me täytämme koko ajan toistamme jollakin. Me täytämme jollakin. Ja tämä on hyvin, hyvin tärkeä asia. Murtumat vapauttavat virran. Täällä sanotaan Jobin kirjassa, te tiedätte miten Jobille kävi, yhden päivän aikana 7 poikaa ja 3 tyttöä kuoli. Yhden päivän aikana Jobilta vietiin kaikki omaisuus. Yhden päivän aikana häntä vielä, ja sitä lopulta vielä hänet lyötiin paiseta täyteen. Ja Job puhui ihan kauniisti Jumalasta siihen asti, kunnes tuli uskon veljet paikalle. Uskon veljet tuli rohkaisemaan Jobia, mutta saivat aikaan sen, että he johtivat. He alkoivat syyttämään pikkuhiljaa vai vihkaa Jobia, että sinussa täytyy olla jotain vikaa, koska Jumala salli tämän sinulle. Eli syyn ja seurauksen laki toimi sinun kohdallasi. Ja Job sanoi, että se on mahdotonta, mä en ole tehnyt mitään sellaista, että tässä voisi olla syyn ja seurauksen laista kysymys. Ja Job oli ihan oikeassa. Mutta Jumala halusi murtaa Jobin, koska Job oli selkeästi oma vanhurskas, omavoimainen. Hänen elämässään ei ollut tietoista syntiä, hänellä ei ollut ajatusmaailmassa syntiä, mutta hänellä oli omavoimaisuus. Eli Job ajatteli samalla tavalla kuin juutalaiset ajattelee edelleen tänä päivänä. Eli kun minä tunnen kirjoitukset ja pyrin toteuttamaan ja toimimaan kirjoitusten mukaan, niin Jumala sitten siunaa minua. Mutta kun se ei mene niin. Se ei mene niin, vaan kyse on siitä, että Jumalan armo vaikuttaa minussa sen, että minä voin toimia Jumalan sanan mukaan, niin sitten vielä Jumala voi siunata erityisellä tavalla sen, että minä annan tilaa Jumalan armolle omassa elämässämme. Tätä Job ei ymmärtänyt, tätä Jobin ystävät eivät ymmärtäneet, mutta Job oppi ymmärtämään tämän vaikeuden ja tämän murtamisprosessin aikana. Se oli valtavan kova stressi ja mä oon usein miettinyt, että kuinka vaikea tilanne tämä oli Jobin vaimolle. Kyllä hän kärsi ihan samalla lailla tässä, sitä vaan ei puhuta. Mitään muuta kuin, että hänen vaimonsa tulee sanoa, että vieläkö pysyt jo purskaudessasi, kiroa Jumala ja kuole. Eli siinä näkee sen, hänen vaimonsa mielentilan. Ja jo 30.16 on mielenkiintoinen lause. Tämä niin kuin mun mielestä kiteyttää hirveän hyvin tämän astian, murtuneen astian merkityksen. Nyt minun sieluni vuotaa tyhjiin, kurjuuden päivät ovat saavuttaneet minut. Eli minun sieluni vuotaa tyhjiin. Tämä on mun mielestä mahtava kuvaus. Tämä kuvaa sitä, että meissä on lihan mieli. Se vanha sielu, joka on elänyt, joka on omaksunut asioita, omaksunut Jumalan sanan vastaisia asioita, asenteita, motiiveja ja vaikutteita. Lapsuudesta saakka, tähän päivään saakka ja se kaikki vuotaa tyhjiin, jotta
Jumala, me voitaisiin täyttyä uudella Jumalan hengen vaikuttamilla ajatuksilla, jotka löytyy Jumalan sanasta. Mm. Ja tällä tavalla tämä jae puhuttelee mua. Ja mä ajattelin juuri, että Jumalan tarkoitus on koko aika meidän elämässämme, sinun elämässäsi se, että sä pääset semmoiseen jatkuvaan elävän veden virtaukseen. Että susta virtaa koko aika elävä vesi. Jeesus sanoi siellä syykkärin kaivolla, että joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se vesi muuttuu hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa ikuisen elämään. Että sinusta tulee lähde. Mutta se täytyy, ensin tämä ulkokuoren täytyy murtua. Ja me ollaan kaikki varmasti huomattu, että se on aika kipeätä, kun Jumala alkaa murtamaan. Ja tulee niitä vaikeita tilanteita meidän elämäämme. Mutta siitä huolimatta kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Se on hyvä pitää mielessä koko aika silloin, kun tulee näitä tilanteita. Täällä Job sanoi, että tai Jobille sanotaan näin, oliko se Elifas? Mm. Katso, autua se ihminen, jota Jumala rankaisee. Älä siis pidä halpana kaikkivaltiaan kuritusta, sillä hän haavoittaa ja hän sitoo, lyö murskaksi, mutta hänen kätensä myös parantavat. Amen. Eli tämä ajatus tässä on ihan oikea. Eli nämä Jobin ystävät puhui hyvin paljon viisautta siellä, mutta se asian ydin oli heidän puheissaan väärä. He ajattelivat, että tässä on nyt vastavuoroisuuden laista kysymys, eli syy- ja seurauksen laista. Se oli väärä johtopäätös heidän keskusteluissaan. Mutta nämä pointit, mitä he tuo tässä, niin kuin tämäkin ajatus, on täysin oikea. Siinä on mitään väärää. Näin hän juuri tekee. Hän haavoittaa, hän sitoo. Hän lyö murskaksi, mutta hänen kätensä myös parantavat. Eli se on tämä meidän lihan mieli, tämä vanha ihmisyys, niin se on murrettava. Ja sen takia, jos me ajatellaan, että tämä Jumalan virtaus sinussa ja minussa muuttuisi jatkuvaksi meidän elämässämme, niin ihmisen täytyy tyhjentyä synnistä, rikkinäisyydestä, mutta oma voimaisuus myöskin. Miettikää, mitä Paavali kirjoittaa korintolaisille. Sillä katsokaa veljet, koskee sisaria myös. Omaa kutsumistanne. Ei ole montaa inhimillisesti viisasta, ei montaa mahtavaa. Kuinka monta ydinfyysikkoa täällä on muuta? Ei täällä ole yhtä. Voi niitä ollakin uskovien keskellä, en mä sitä sano, mutta täällä Paavali kirjoittaa vaan, että ei monta mahtavaa, ei monta jalosukuista, vaan se mikä on hulluutta maailmalla, sen Jumala valitsi saattaaksensa viisaat häpeään, ja se mikä on heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi saattaaksensa sen mikä väkevää on häpeään, ja se mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi sen joka ei mitään ole, tiedäkseen mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kerskata Jumalan edessä. Tämä on vaikeaa ihmiselle, uskovalle tänä päivänä, koska me ollaan tietoyhteiskunnassa. Ja se oikeastaan vaatii sitä, että koko aika pitäisi muuttua, saada enemmän ja enemmän tietoa. Ajatelkaa, kuinka ihmiset on tänä päivänä riippuvaisia uutisista. Kuinka monta kertaa, ei tarvitse vastata, vastaa itsellesi, kuinka monta kertaa luet uutiset päivän aikana? Kuinka monta kertaa? Mä oon yrittänyt nyt itseä jarruttaa, että vain yhden kerran illalla. Ihan sen takia, että mä tulen koko ajan riippuvaiseksi kännykästä. Koska mä en halua olla sitä, koska tämä ajatus siitä, mä oon jonkun verran nyt tutkinut tätä transhumanismia, sitä, että ihminen ja tietokone pyritään yhdistämään. Ja tämä on lopullinen pedonmerkki. Mm. Että ihminen yhdistetään tietokoneeseen. Mm. Ja sitä kehitetään jo eri puolilla maailmaa. Elon Musk sen aloitti, että tosiaan aivoihin tehdään tuommoinen biisiruun kontakti tuolta ja sitten tulee johdot tuonne korvan taakse, joka sitten on lähetin vastaanotin, joka kommunikoi kännykän kanssa. Eli sä pystyt ajatuksen voimalla ohjaamaan kännykkää ja pystyt kuuntelemaan musiikkia niin, että et tarvitse korvia enää, vaan se musiikki tulee sun aivoihin suoraan.
Tätä kehitetään nyt jo eri puolilla maailmaa. Suomessakin ollaan tätä kehittämässä. Ystävät, minä uskon, että tämä on nyt sitten kaikkein lähimpänä sitä lopullista pedon merkkiä. Eli ettei kukaan voi ostaa eikä myydä mitään, ellei hänessä ole tätä tietokonelinkitystä. Ja se on, niin kuin, se on jotain sellaista, sitten, että ei tarvita enää edes pankkikortteja, vaan kaikki maksuliikenne menee ihan tämän tietokoneyhdistyksen kautta. Ihmisestä tulee hybridi, ihmisestä tulee tietokoneen ja ihmisen yhdistelmä. Ja tämä on aika järkyttävä homma, jos me ajatellaan tätä. Mutta se idea, mihin ne pyrkii, mä kuuntelin Elon Muskin haastattelua, niin ne pyrkii siihen, että ihmisistä tulee superihmisiä. Ja ne kauppaa sitä sillä tavalla, että jo lapset yhdistetään tietokoneeseen tällä tavalla, että lapset oppii nopeasti asioita, koska se tieto syötetään suoraan aivoihin. Ja nyt jos joku ei ota sitä, niin siitä tulee ali-ihminen sen jälkeen. Se on surkeampi kuin muut. Se ei pärjää koulussa, katsokaa. Ja tällä tavalla näitä ruvetaan kauppaamaan pikkuhiljaa. Katsotaan, miten asiat menee, mutta ne menee tosi nopeasti, mä uskon nyt, koska tämä tekoäly ja nämä robotit, sä soitat eri paikkoja, niin siellä voi olla robotti vastaamassa nykyään. Ja sen takia on tämä niin voimakkaasti tämä chattirobotit tullut nyt, ja nyt sä voit sitten jo tilata itsellesi esseen ja sanoa, että robotti, tee mulle hyvä esseen nyt, ja koulun käynti helpoksi ja näin poispäin. Joo. Mutta pointti on juuri nimenomaan tässä, että sielunvihollinen pyrkii tekemään päinvastoin asioita, mitä Jumala pyrkii tekemään meitä lihassa heikot. Lihassa heikkoja ja hengessä vahvoja, mutta sielunvihollinen pyrkii aivan toisenlaiseen toimintaan, päinvastoin. Ja sen takia toinen korintolaiskirje 4 kertoo meille nyt seuraavaa. Ja täällä sanotaan näin, tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. No kuinka hän murtaa? Me olemme kaikin tavoin ahdingossa, mutta emme umpikujassa. Neuvottomat, mutta emme toivottomat. Oletko ollut tämmöisessä tilanteessa joskus? Kyllä minä ainakin olen ollut. Montakin kertaa. Vainotut, mutta emme hylätyt. Maahan kukistetut, mutta emme tuhotut. Koska hän ei koettele yli voimien, vaan salliessaan kiusauksia hän valmistaa sitä ulospääsyä, että se voidaan kestää. Ja tämä on se mahtava. Meitä ei koetella yli voimien. Me kuljemme aina kantain Jeesuksen kuolemaa ruumiissamme, että Jeesuksen elämäkin tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Sillä me, jotka elämme, olemme alati annettu kuolemaan Jeesuksen tähden, että Jeesuksen elämäkin tulisi kuolevaisessa lihassamme näkyviin. Huomatkaa, tässä puhutaan ensin ruumiista ja sitten lihasta. Huomatkaa, että liha ja ruumis ei ole sama asia. Liha viittaa vanhaan ihmiseen, koko ihmiseen. Siellä sanotaan 1 Mooses 6.5 muistaakseni, ihminen on liha. Ruumis on tämä materia, tämä avaruuspuku, jossa me asumme. Tämä avaruuspuku menee kerran maan sisään, sitä ei enää tarvita. Jumala luo meihin ylösnousemusruumiin, joka ei ole materiaa. Se on hengellinen. Ja sen takia tämä ajatus tässä, että meitä monella tavalla viedään ahdinkoihin, mutta ei umpikujaan. Jeesus on ovi umpikujasta ulos. Meitä viedään erilaisiin tilanteisiin, joissa me ollaan neuvottomia, mutta me emme ole toivottomia, jos meillä on yhteys Pyhän Henkeen. Ja tämän tähden nämä tilanteet on vain sitä varten, että tulee murtumia meidän astiaan, jotta elämä pääsee voimakkaammin ja voimakkaammin virtaamaan esiin. Ja kun elämä virtaa voimakkaammin esiin, niin sulla on aina vaan parempi yhteys Pyhään Henkeen. Aina vaan paremmin alat kuulemaan hänen äänensä eri tilanteissa.
Ja sen takia tämä murtuminen paljastaa sisälläsi olevan kullan. Mutta suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja savi-astioita. Toiset ovat jaloa, eli arvokasta, kunnioitettavaa, toiset halpaa, arvotonta, häpeällistä käyttöä varten. Jos nyt joku puhdistaa itsensä tämänkaltaisista, eli savesta ja puusta, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten pyhitetty isännälleen hyödyllinen kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Toisin sanoen suuri talo siis viittaa Kristukseen. Kristus on tämä suuri talo. Aivan niin kuin Faaraon nimi tarkoitti ja tarkoittaa suurta taloa. Myöskin Faarao, joka on sielunviollisen esikuva, viittaa suureen taloon. Ja Kristus on suuri talo. Teija kertoi äsken, että Kristusta verrattiin ruumiiseen, niin kuin Kristus, ruumis, me olemme hänen ruumiinsa jäseniä, niin Kristusta voidaan verrata myöskin suureen taloon. Ja sen tähden, kun me katsotaan näitä, että suuressa talossa, puhutaan nyt uskovista koko ajan, on kulta- ja hopea-astioita, kulta-astiat on tietenkin kaikkein arvokkaimpia, niitä on puhdistettu eniten. Sitten on hopea-astioita, on edelleen arvokkaampi kuin puu- ja saviastia. Puu- ja saviastia viittaa lihalliseen uskovaan vielä. Uskova, jolla on lihan mieli, joka ei vielä pysy Kristuksessa, joka on nuori uskossa, ja sitä ei ole vielä murrettu tätä savia pois. Mutta jos ajatellaan näin, että minkälainen uskova on täydellinen. Raamattu sanoo, että uskova voi tulla täydelliseksi jo tämän elämän aikana. Toinen Timoteus-kirje sanoo tämän meille aivan selvästi, täällä sanotaan näin, että jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa. Huomatkaa, että Jumalan ihminen olisi täydellinen, kaikkiin hyviin tekoihin valmistunut. Kun teet hyviä tekoja, olet sillä hetkellä ihan käytännössä ulospäinkin näkyen täydellinen. Meidän sydämemmehän on jo Kristuksessa täydellinen. Meidän henkemme on täydellinen. Mutta se ei pääse, jos meitä ei ole murrettu, niin se henki ei pääse virtaamaan ulos, vaikuttamaan täydellistä meidän luonteeseen ja käytökseen myös. Mitä enemmän meitä murretaan, niin sitä enemmän täydellisyyttä alkaa tulemaan esiin. Onko hyvä juttu? Siitä huolta. Joo, se on teoreissa hieno juttu. Mutta sitten kun meille tulee ne laabanit lyömään meitä, niin sitten... Mutta kannattaa muistaa, aina kun tulee laabanit paikalle, niin oikein kädestä pitää kiittää. Että kiitos Herralle, että sä oot toi näyttävä. Kiitos Jumalalle, että sä oot toi inhottava ihminen. Mä tarviin sua. Oi ei. Mitähän ne on sun tähden vastaisi? Niin, mitähän ne sanoo sinulle tilanteessa? Kokeillaan. Tota kannattaa kokeilla, joo. Oh. Jos mä ajatellaan, mä mietin mikä olisi semmoinen hyvä esimerkki tässä Raamatussa siitä, että kun Jumala lähtee murtamaan, niin Joona on aivan erinomainen esimerkki. Ja mä en puhu nyt Isokorven Joonasta, vaan mä puhun. Mä puhun nyt täältä Raamatun Joonasta, Isokorven Joonasta. Joona on kyllä kanssa murrettu ja Herra häntä käyttää. Täällä nyt sitten Joonan kirjassa sanotaan näin, että Joonalle amittain pojalle tuli tämä Herran sana. Nouse, mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin ja sarnaa sitä vastaan, sillä heidän pahuutensa on noussut minun kasvoini eteen. Mutta Joona nousi paetaksensa Tarsiiseen Herran kasvojen edestä ja meni alas Jaafoon ja löysi laivan, joka oli lähtevä Tarsiiseen. Ja hän suoritti laivan maksun ja astui siihen mennäkseen heidän kanssaan Tarsiiseen pois Herran kasvojen edestä. Tarsiis nimi tarkoittaa jalokiveä. Ja tämä viittaa nimenomaan sitä, että kun Jumala kutsuu ihmistä, jota ei ole murrettu, niin ihminen usein lähtee pakenemaan ja hän nimenomaan menee maailmaan. Tämä Tarsiis kuvaa maailmaa, maailmassa olevaa
kaikkea sitä kirkkautta, kaikkea sitä rikkautta. Ja sen tähden myöskin tämä Jaafo tarkoittaa kauneutta. Tässä maailmassa olevaa kauneutta. Ja Joona ei suostunut, hän ei suostunut nöyrtymään, murtumaan Jumalan edessä ja hän pakenee Jumalaa. Ja hän menee tänne, hän maksaa laivamaksun. Tämäkin on mielenkiintoinen kohta. Hän suoritti laivamaksun. Mm-hmm. Eli hän joutui maksamaan hinnan siitä, että hän pakenee Jumalaa. Ja aivan samalla lailla on meidän kohdalla. Jos me juostaan Jumalaa karkuun, Jumala on puhunut meille jostakin. Yeah. Hän on sanonut, että mulla on sulle tehtävä ja haluan kasvattaa ja valmistaa sinut tätä tehtävää varten. Mutta ihminen ei suostu siihen, sanoo, että ei, mä rakastan vielä tätä elämää niin paljon ja mä haluan vielä niin paljon elää tässä. Ihminen ei välttämättä sano tätä suoraan, mutta hän voi puhua näin teoillaan ja valinnoillaan. Joona pakenee ja hän myös ilmaisee tälle laivan miehille ja kapteenillekin, että hei, mä pakenen Jumalaa, eikö se ole aika mielenkiintoista? Olen tässä muuten Jumalaa pakenemassa, että ei tarvitse sitä ihmetellä yhtään. Mutta myrsky tulee. Herra heitti suuren tuulen merelle, niin että merellä nousi suuri myrsky ja laiva oli särkymäisillään. Niin merimiehet pelkäsivät ja huusivat avuksi itse kukin Jumalaansa. Ja he heittivät mereen tavarat, mitä laivassa oli keventääkseen sitä. Kun tulee myrsky meidänkin elämään, niin usein Jumala sen myrskyn kautta vaikuttaa meidän elämään. Mekin alamme heittämään pois sellaisia tavaroita meidän elämästä, jotka tuottaa liikaa raskautta, jotka saa meidän elämämme laivan kulkemaan liian syvällä. Ja alkaa kevenemään. Me aletaan heittämään pois semmoisia asioita, mitä me huomataan, että hei, nyt televisio vie aivan liian paljon aikaa yli laidan ja kännykkä vie liikaa aikaa yli laidan ja tuo harrastus vie kahvakuulla vie liian paljon aikaa yli laidan. Ei, nämä on hyviä asioita, mutta ne voi viedä liikaa aikaa. Joku kysyy, että jos sulla syttyisi talo tulee, niin mitä sinä ottaisit mukaan? Joku sanoo, että kahva kuulla. Mitä ihmettä? Kahva kuulla. Se oli tosi tärkeä näköjään sille. No kahva kuulla on ihan hyvä, mutta ei se ole elämän tärkein asia. Kyllä mä ottaisin raamat. Se on edes elämän kautta. Ei itse asiassa mä ottaisin vaimon mukaan. No niin. Niin, raamattuja saa, mutta hyviä vaimoja, niitä ei saa kyllä, aika, ei joka hyvä. Paikassa kasva. Joo. Hyvä vaimo on Herran lahja, sanoo raamattuja. Aamen. Okei, eli Joona oli laivassa ja huomattaa, laivaa kevennetään, mutta Joona oli mennyt alas laivan pohjalle ja pannut maata ja hän nukkui raskaasti. Ja tämä on toinen asia, ihminen, joka pakenee Jumalaa, nukkuu raskaasti hengellisesti. Niin. Joona nukkui raskaasti. Jopa, ja Jumala sallii meidän elämämme myrskyjä, koska hän pyrkii murtamaan meidän voimakasta tahtoa. Ja ne myrskyt ja ne vaikeudet, monet joskus ihmettelee ja kyselee, että miksi Jumala sallii näin paljon onnettomuuksia, miksi tulee tämmöisiä vaikeuksia näin paljon mun elämääni? Ihan sen takia, koska hän pyrkii murtamaan meitä. Ja monta kertaa on ongelmana se, että jos me emme tiedä, mitä tapahtuu, me emme kuule Jumalan puhetta sillä hetkellä, niin se koetus voi kestää kauemmin. Mutta jos me pysähdymme, hiljennymme, kuuntelemme, Jumala, mitä sinä yrität puhua mulle tämän myrskyn kautta? Ja ihminen huomaa yhtäkkiä, että hetkinen, että tämähän on totta, mähän pakenee Jumalaa ja tämä myrsky on ihan vaan sitä varten, että Jumala yrittää kiinnittää minun huomioni itseensä. Ja ihminen herää siinä tilanteessa ja tajuaa, että hetkinen, mun pitää nöyrtyä. Silloin myrsky loppuu aika nopeasti. Miten kävi? Joona herää, hänet mennään herättämään. Laivuri tuli hänen luokse ja sanoi hänelle, jumalaton ihminen nuhtelee Jumalan miestä, mitäs nukut? Nouse ja huuda Jumalaasi, ehkäpä se Jumala muistaa meitä niin, että me huku. Eli ehkäpä sinun Jumalasi on parempi Jumala kuin meidän Jumala, meidän Jumalat ei auta, nekin nukkuu.
Ja he sanoivat toisilleen, tulkaa heittäkää me arpaa. No ne heittää arpaa ja arpa lankee Joonalle ja nyt ne tenttaa Joonaa siinä ja sanoo, että hei, kuka sä oot, mikä on toimesi, mistä sä tulet? Hän vastaa heille, mä oon hebrealainen, mä pelkään Herraa, taivaan Jumalaa, joka on tehnyt meriä kuivaan maan. Niin miehet pelästyivät suuresti ja sanovat hänelle, miksi olet tehnyt näin. Sillä miehet tiesivät, että hän oli pakenemassa Herran kasvojen edestä. Hän oli näet ilmaissut heille. He sanoivat hänelle, mitä on meidän tehtävä sinulle, että meri tulisi meille tyveneksi, sillä meri myrskysi myrskyä mistä. Kuinka saada elämän myrsky rauhoittumaan? Kuinka päästä vaikeuksien keskeltä pois? Ensinnäkin tiedostaa, miksi tämä myrsky on tullut. Joona tiesi sen ihan selkeästi. Tämä myrsky on sitä varten, koska mä pakenen Jumalaa. Ja nyt hän sitten sanoo näille miehille, kun ne kysyy, että mitä meidän tehtävä sulle, niin hän sanoo heille, ottakaa minut ja heittäkää minut mereen, niin meri teille tyventyy, sillä minä tiedän, että tämä suuri myrsky on tullut teille, minun tähteni. Miksei Joona yhtäkkiä sanota, roiskasu itse sinne mereen, että terve vaan pojat nyt päällä ääne, että ei, hän antautui siinä tilanteessa, että heittäkää minut mereen. Ja tämä on niin kuin tosi mielenkiintoinen sen takia, että jos ajattelet omaa elämääsi ja niitä ihmisiä, jotka ärsyttää sinua kaikkein eniten, niitä ihmisiä, jotka saa sinut verenkiehun ja verenpaineen nousee melkein 200, ainakin toi systollisen paineen, niin tämä on just tämä ajatus siitä, että ottakaa minut ja heittäkää mereen. Mä antaudun nyt. Mä suostun siihen, että teitte mulle pahaa, te heitätte mut mereen, mä kuolen varmasti. Niin meri, suuri myrsky rauhoittu saman tien. Mietto ensin empii siinä ja huusi Herraa ja sanoi, voi Herra, älä anna meidän hukkua tämän miehen hengen täällä, älä lue meidän syyksemme viatonta vertaa, sillä sinä Herra teet niin kuin sulle otollista on. Sitten ottivat Joonan ja heittivät hänen mereen ja meri asettui raivostaansa. Joona nimi tarkoittaa kyyhkystä. Se on hyvä nimi Joona, kyyhkystä. Ja, mutta tämä Joona oli uppi niskanen kyyhkynen, joka lensi Jumalaa karkuun. Mutta meri asettui raivostonsa saman tien, kun he heittivät Joonan mereen. Ja tämä on myöskin meidän kohdalla, kun me antaudumme Jumalalle koko sydämisesti, niin usein olosuhteet alkaa rauhoittumaan. Koska ne olosuhteet voi olla myrskyisät juuri sinun tähtesi, koska Jumala haluaa murtaa sinua ja minua. Tämä on mielenkiintoista ja mä väitän, että Jumala puhuu varmasti meille, jos mennään vilpittömällä mielellä hänen eteensä ja sanoo, että Herra, miksi myrskyää näin paljon? Miksi on näin paljon vastoinkäymisiä? Miksi on näin paljon ongelmia? Niin Jumala selvittää aivan varmasti sen. Ja nyt on tilanne sitten se, että Joona joutuu suuren kalan vatsaan, ja monet on ajatellut, että Joona oli siellä hengissä 3 päivää ja 3 yötä. Mä väitän, että ei ollut. Mä väitän, että hän kuoli. Mä väitän, että hän oli Jeesuksen esikuva, ja Jeesus sanoi, että niin kuin oli Joona meripedon vatsassa 3 päivää ja 3 yötä, niin on myöskin ihmisen poika maan pohjassa. Myöskin Jeesuksen ruumis oli kuolleena haudassa. Mä väitän, että Joona kuoli, ja Jumala herätti hänet kuolleista. Mä tiedän, että monet on eri mieltä tästä asiasta, mutta mä olen nyt satunut olemaan tätä mieltä. Ja hän joutui tuonelan kohtuun. Mä väitän, että Joona joutui vielä enemmän kokemaan. Kuunnakaapa, mitä hän sanoo täällä näin. Vedet piirittivät minut aina sieluun asti, syvyys ympäröi minut, kaisla kietoutui päähäni, minä vajosin alas vuorten perustuksiin asti, maan salvat sulkeutuivat minun ylitseni iankaikkisesti. Joona sai kokea, miltä tuntuu ihmisestä, joka joutuu kadotetuksi. Maan salvat sulkeutuivat iankaikkisesti. Hän sai hetken kokea sen kadotettujen ihmisten hädän. Mutta, sit sanotaan näin, mutta sinä nostit minun henkeni ylös haudasta. Halleluja. Eli Joona murrettiin tässä, ja nyt kun hän on murrettu, niin miten hän vapautuu? Niin kuin tiedät,
hän sanoo näin: minä tahdon uhrata sinulle kiitoksen kaipuessa, Jumala, mitä olen luvannut, sen minä täytän, Herra on pelastus. Ja silloin Herra käski kalaa, ja kala oksensi Joonan ulos. Eli ylistys, kiitos ja lupaus Jumalalle: Jumala, nyt mä antaudun sulle. Hän murtui Jumalan edessä ja vapautui siitä koetuksesta. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen kohta. Sitten vielä täällä tulee myöhemmin esiin motiivit, miksi Joona oikeasti pakeni. Hän vihasi assyrialaisia, hän vihasi Niiniveä, hän vihasi niitä asukkaita. Ja hän vielä sanoi, että hei, mä tiesin, Jumala, jo etukäteen, että jos mä menen saarnaamaan sinne, että nyt tuomio tulee, niin sä kuitenkin armahdat sitä porukkaa. Sä kuitenkin armahdat sitä kansaa. Mä en halua mennä sinne. Mä en halua sitä tilannetta. Niin ensin Joonan tahto murretaan sillä alueella, että hän nöyrtyy ja tottelee Jumalaa. Ja sitten sen jälkeen Jumala murtaa Joonaa vielä uudestaan, että Joonasta tulisi esiin armo näitä niiniveläisiä kohtaan. Mä en mene sen syvemmin enää tuohon kertomukseen, mutta pointti tässä on juuri se, että Joona tarvii kaksinkertaisen murtumisen siellä tilanteessa. Joo, mennään eteenpäin. Ja sen takia Jumala haluaa, ystävä, koko aika sinun kohdallasi, minun kohdallani, uskovien kohdalla, että sinusta tulee laupeuden asti. Laupeuden astia, ei vihan astia. Tänä päivänä on uskovien keskellä on ihan liikaa vihan astioita. Ihan liikaa niitä, jotka kritisoi, tuomitsee, panettelee. Ne on vihan astioita. Laupeuden astia täyttyy armolla. Juuda 2 on näin: lisääntyköön teille laupeus. Ja halu osoittaa, että laupeus on eleos, se tarkoittaa ystävällisyyttä ja haluaa osoittaa armoa käytännössä. Sitä on laupeus. Te muistatte laupias samarialainen. Osoitti armoa käytännössä. Lisääntykö teille laupeus ja rauha ja rakkaus? Tämä on se, mitä Jumala haluaa koko aikaa meille. Lisääntykö laupeus, rauha ja rakkaus? Eikö se ole hyviä arvoja uskovan elämään? Ei sanota, että lisääntykö teille viha, kiivaus ja tuomiohenkisyys. Se olisi kauheita, jos meillä olisi tämmöinen raamattu. Eli hengellä täyttyminen ei ole vihalla, armottomuudella ja tuomiohenkisyydellä, vaan laupeudella, rauhalla ja rakkaudella täyttymistä. Ja kun me tutkitaan Jumalan sanaa ja meistä tulee enemmän ja enemmän laupiaita, sellaisia uskovia, joilla on halu palvella, halu auttaa, halu osoittaa armoa. Sen takia profetaalisuus on rakentavaa, kehottavaa ja lohduttavaa puhetta. Ja jos sulla on se, että sä haluat niin kuin rohkaista ihmisiä ja nostaa ihmisiä, niin susta on tullut jo laupeuden asti. Mutta se, että menee tuomitsemaan, lyömään lyötyjä, se on vähän sama kuin koira asuu karku teillä ja se tulee kotiin, sä ensimmäisenä potkaset sitä. Eihän kukaan varmaan tule seuraavan kerran takaisin enää. Armoa ja laupeutta täytyy osoittaa ihmiselle, joka on jo nöyrtynyt ja murtunut. Matteus 18, mä en mene siihen sen tarkemmin, te muistatte kuningasta ja sitä miestä, joka oli valtavasti velkaa. Oliko se nyt, kuinka monta leiviskää oli velkaa tälle kuninkaalle, mutta kuningas antoi hänelle kaikki synnit anteeksi, mutta tämä mies oli armoton ja osoitti armottomuutta taas sit sille, joka oli hänelle paljon vähemmän velkaa. Jeesus opettaa sitä kautta meille nimenomaan sen asian, että Jumala haluaa, että kun me näemme, kuinka paljon me ollaan saatu itse anteeksi, että me myöskin ihan samalla lailla meidän vaaka tulisi tasapainoon, että me osoittaisiin samassa määrin armoa myöskin muille. Laupeutta ja armoa. Ja mä ajattelen, että seurakunta täytyisi olla semmoinen paikka, kun tänne tulee ihmiset, että vaikka olisi minkälainen ihminen ja kuinka syvältä, ja vaikka olisi kannabissätkiä tippuisi taskuista koko ajan, kun kävelee tuossa noin, ja välillä kaljapullo teilläkin kolisisi tuossa noin, niin että jos näkee, että ihminen etsii
etsii oikeasti Jumalaa, niin pyrkii kaiken keinoin rohkaisemaan ja luovuttamaan. Muistan aina sen, mulle jäi oikein mieleen erässä seurakunnassa, kun yksi nuori kaveri tuli uskoon ja sillä sattui olemaan aika pitkät hiukset vielä. Ja yksi vanha mummeli meni ja sanoi, että parturi kautta ikuiseen elämään. Hyvänen aika sentään! Hänen asiansa, minkä mittaiset hiukset hänellä on? Ja siitä tässä uskoelämässä on kysymys, vaan sydämen tilasta. Silloin mä näin, että monet vanhatkin uskovat oli vaan katso ulkonaisia asioita, ulkonaisia seikkoja. Meidät on kutsuttu katsomaan sydämeen, niin kuin Jumala katsoo, eikö vaan? Oli toinen tilanne, mulla oli semmoinen kaunis, oikein semmoinen punainen pikkutakki ja mä olin ylpeä siitä. Minä olen kertonut tästä aikaisemmin, mutta kerron vielä. Armahda mua. Ja eräs vanhemmista veli tuli ja sanoi, että jos olisit 50-luvulla tommonen takki päällä tullut seurakuntaa, näin se olisi millään käynyt. Mä ajattelin miettiä, että kiitos Jumalalle, en mä en tullut uskoon 50-luvulla. Niinpä. Takkipää sai tulla. Aamen. Et se justi, että mä väitän, että tämmönen lakihenkisyys, tuomiohenkisyys, että se on niinku vihan astia, joka katsoo vain ulkonaisia asioita koko aika. Laupeuden astia katsoo sitä sydämeen. Laupeuden astia on niin herkkä, se aistii ihmisen sydämen, toisen ihmisen sydämen todellisen tilan. Ja jos ei pysty aistimaan, niin hän pystyy kysymään ja kaivamaan esiin sen, mitä sä etsit tällä hetkellä. Ja sen herkkyyden kautta hän näkee, että hei, toi oikeasti etsii Jumalaa ja ne tarvii vaan semmoista rohkaisua, kannustusta. Ja tämmöistä ja rakkautta ja laupeutta. Ja vähän aikaa. Ja seurakunnan pitäisi olla nimenomaan tällainen paikka. Ei sellainen, että heti ollaan valmiina lyömään. Että. Mutta laupeuden astia ei hyväksy syntiä. Laupeuden astia pystyy erottamaan synnin ja ihmisen toisistaan. Tämä on niin kuin tärkeää. Että pystyy erottamaan teon ja persoona. Eteenpäin vielä. Laupeuden astia on ratkaisukeskeinen. Kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne? Tuoko hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksellaan viisauden sävyisyydessä? Jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämessä, niin älkää kerskätkö, älkääkä valehdelta totuutta vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäällä tulee, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisautta. Tästä me ollaan puhuttu aikaisemminkin. Tämä on järkyttävä kohta, eikö olekin? Että maallinen, lihallinen, inhimillinen viisaus on samanlaista viisautta kuin riivaajien viisautta. Itse asiassa se on liitossa riivaajien kanssa. Tämä on mun mielestä todella järkyttävää. Ja sen takia, jos me haluamme olla laupeuden astioita, meidän huomiomme pysyy Kristuksessa niin, että meillä toimii hengen mieli, koska silloin me ollaan liitossa pyhänkin kanssa ja pyhänkin antaa meille aivan toisenlaista viisautta. Sillä missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys, taikka epävakaus, hämmennys, sekaannus, häiriö ja kaikenlainen paha meno. Ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile eikä teeskentele. Te huomaatte tässä, eikö helposti pysty erottamaan, kummasta lähteestä viisaus tulee. Helposti pysty. Te näette henkilön, joka haluaa riidellä, etsii vikoja, vikoilee, etsii ihmisistä jotakin, mistä voisi sanoa pahaa hänestä tai näin. Tiedät heti, riivaajien viisaus. Riivaajien viisaus. Mutta silloin, kun joku haluaa todellakin rakentaa rauhaa, rohkaista, kehottaa lähimmäistä, niin silloin sä tiedät, että se on ylhäältä tulevaa viisautta. Aika helposti pystyy havaitsemaan tämän. Eli vihan astia täyttyy tuomiohenkisyydellä ja on ongelmakeskeinen, etsii ongelmia ihmisistä, syyttää, eikä pysty ratkaisemaan niitä ongelmia. Mutta laupeuden astia taas on ratkaisukeskeinen. Sillä on aina se apu siihen. Sillä on se ratkaisu. Ja tämä on se mahtava asia, mihin Jumala pyrkii meidän elämässämme koko ajan.
Ja niin kuin äsken jo sanoinkin, profetaalisuus virtaa laupeuden astiasta. Niin kuin mä kerroin, tällä sisar on tehnyt, niin kuin Seijakin on tehnyt näitä lauluja, saa säveliä, saa sanoja, se on profetaalisuutta. Palvelkaa toisianne, kukin sillä armolaajalla, minkä on saanut, Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneenhaltijoina. Jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, mikä Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia, valta, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Eli Raamattu sanoo näin, tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Tämä on, koska se on niin tärkeää, että me opimme rohkaisemaan, kannustamaan, lohduttamaan toinen toisiaan. Ja aina kun sä oot valmis lohduttamaan, sä tiedät, että nyt virtaa Jumalan, Jumalan armo musta ja nyt mä pystyn auttamaan ja nostamaan alas painettuja. Ja tämä on se, mihin sinut on kutsuttu. Ei painamaan alas, niin kuin tänä päivänä monet siihen pyrkii. Ja otetaan vielä viimeinen ajatus, on tämä. Eli nyt joku sanoo, että niin, mutta tulihan Pietarin kautta tuomio Ananias Safiralle. Kyllä Jumala voi välittää tuomioita, kyllä voi. Hän voi laskea tuomitseman voiman, mutta vain ja ainoastaan laupeuden astiaan. Koska se on hänen tuomionsa sitten, joka tulee sen laupeuden astian kautta. Hän ei laske tuomiotaansa ja voimaansa vihan astiaan. Ei koskaan. Muistan aina sen tilanteen, eräs tuolta ulkomailta tullut julistaja, joka öykkäröi lavalla oikein, ja mä oon puhunut sitä aikaisemminkin, ja se jäi mun mieleen tosi voimakkaasti, ja me saatiin jo varoitus etukäteen, ja rukoiltiin teidän kanssa, tuli varoitus etukäteen sitten henkilöstä jo. Se näki, kuinka hänessä oli se oikein semmoinen tuomiohenkisyys, semmoinen ylimielisyys koko aika, ja silloin Jumalan henki opetti mulle, että hänen voimansa ei toimi tollaisen käyttäytymisen kautta, ei toimi. Koska hänen voimansa laskeutuu laupeuden astiaan. Halleluja. Silloin kaikki näkee, että toi viha ja tuomio on Jumalan vihaa, eikä ton ihmisen viha. Siinä on se ero. Että ihminen itsessään on armollinen. Pietari sai tuomiovallan Ananian ja Safiran kohdalla vasta sen jälkeen, kun häneltä oli murrettu oma voimaisuus pois. Hän oli 3 kertaa kieltänyt mestarinsa ja voitte vaan ymmärtää, kuinka murrettu hän oli sen jälkeen. Oli varmasti todella murrettu. Ja sen tähden Pietari tajusi sen jälkeen, että ei hänen sanoillaan ole mitään merkitystä, ei hänen sanoissaan ole voimaa, ei hän pystynyt seisomaan sanojensa takana. Hänestä tuli riippuvainen Pyhän Hengen voimasta. Amen. Ja niin mekin olemme riippuvaisia Pyhän Hengen voimasta. Eikö vaan?